Näet Viles on vain yks todellinen sikajengi. Ja se on tänään paikalla, eiks joo? Jengi nostaa kädet ilmaa ja laulaa. Punainen Ferrari kaattamallas maisemissa ihan niinku silloin kun oltiin Vietnamissa. Timo kääntää ratti, hauis pumppaa. Samalla tavalla Timo tekee yksinäistä kotijumppaa. Leksit nokalla, hauis kunnossa. Kaikki näyttää olevan tänään taas ihan ok. Tälle miehelle ei kukaan pysty vetää vertoja. Taru kertoo, et sen haukoissa vois vetää leukoja. Kaikkihan se tietää, että Timo huijaa. Timo huu, Timo huijaa. Timo huu, Timo huijaa. Timo huu, Timo huijaa. Timo huu. Timo ajaa pihaan, lopun ajettu kolo. Viimeisiä hinaa, pitkän päivän takana. Monta teurastusta, tänään minkit saa kokea Timon rakkauden kosketusta. Onko rahat? Joo. Onko viinat? Joo. Kaikki näyttäis olevan taas ihan ok. Jengi tietää mistä puhutaan, kun Timo tulee humalaan. Timo on leija, Timo on jumala. Timo on jumala. Onks jengi hereillä laulaan?